olen Iira ja harrastan uimahyppyä. Harrastin aikaisemmin tällainen voimistelu, niin sitten siitä mä näin jossain telkkarissa nyt uimahyppäämistä, niin sitten näytti kivalta, niin sitten pääsin kokeilemaan ja sitten sinne päätyi sitten vaihtaa lajia siitä. Uimahyppäämisessä siisteintä on niin kuin pääsee lentämään ja ylittämään itsensä ja tekee uusia juttuja. Mun uran kohokohdat on varmaan, no viime vuonna oli EM tuolla Eindhovenissa, niin siellä mä sain finaalipaikan kerroksilla. Ja sitten tietenkin oltiin tuolla Lontoon olympialaisten karsinnoissa, niin se oli tosi hieno päästä katsoa sitä olympiahallia tolleen. Ensi keväänä olisi EM taas ja sitten tietenkin MM:t. EM:t nyt on niinku realistisempi tavoite, että siellä sitten taas finaalipaikkaa ja jos pystyisi vähän parantamaan niitä sijoituksia. Niin. No aika toi hyppääminen vie silleen, että treenejä on 8 kertaa viikossa, että 21 tuntia viikossa. Silleen, ja sitten tietenkin lisäksi noi kisamatkat ja tollaset vie aikaa. Meillä on treeneissä silleen puolet niinku kuivatreeniä ja sitten puolet hyppäämistä. Silleen, jos on 3 tunnin treenit, niin sitten ollaan 1,5 tuntia jumppaamassa ja tolleen. Sitten 1,5 tuntia hypätään. Opiskelen elintarvikeekonomiaa Helsingin yliopistolla taloustieteen laitoksessa. Yes. Mä päädyin opiskelemaan elintarvikeekonomiaa, koska siinä on niinku kaupallista alaa vähän ja sitten niinku elintarvikkeita yhdistettynä, niin sitten tollanen monipuolinen juttu. Ja vaikutti kauhean mielenkiintoiselta. Mä oon tykännyt kyllä olla täällä tosi paljon, että saanut uusia kavereita ja päässyt mielenkiintoisille luennoille. No vapaa-aikana mä näen kavereita ja sitten poikaystävän kanssa vietän aikaa ja sitten tietenkin no, opiskeluun menee vapaa-aikaakin ja sitten no mitäs muuta mä teen, kyllä matkustelua ja tollaista. Eli mun suosikki matkakohde on Nizza. Opiskelun jälkeen mä toivon, että päässyt jollekin elintarvikefirmaan tekemään jotain vaikka niin kuin mainontaa tai tollaista markkinointia. Että semmonen kiinnostaa kaikista eniten. Aika riittää niin kuin molempiin oikein hyvin silleen. No tietenkin joutuu vähän koulussa silleen, että kaikkia kursseja ei pysty käymään samalla lailla kuin kaverit ja silleen. Mutta kyllä mä silleen koen, että mä pystyn ihan hyvin urheilemaan ja opiskelemaan samaan aikaan. Tällä hetkellä urheilu menee koulun edelleen, että vähän silleen koulun, tai siis urheiluehdolla mennään kouluun, mutta kyllä mä oon niinku päässyt niinku treeneikin jättänyt, nyt ei joutunut vähän välttämään väliin, että on päässyt kaikille aloitusluennoille ja tolleen, mutta urheiluuran jälkeen kyllä mä haluan olla tekemisissä urheilun kanssa, tai silleen, että kyllä mä uimahyppyä aion jollain tavalla pitää mukana silleen, että voi tietenkin käydä katsomaan jotain kilpailuja ja sitten käydä vähän valmentamassa ja tollaista, vaikka ei sitten itse hyppäiskään. Ja sitten urheille olisi kiva kokeilla jotain uusia lajeja, silleen, mitä ei ole nyt vielä päässyt kokeilemaan, niin olisi jännä nähdä vähän erilaisiakin lajeja.